här någonting. Jesus han avastar siitä, Isä, että me saamme tänä iltahetkenä tulla sinun eteesi, Isä. Kiitos, Isä, että me saamme riisua kaiken sen, mitä riisua tulee tehdä, Isä. Isä, kiitos, Isä. Me tullaan sellaisena kuin me olemme sinun eteesi, Isä. Isä, me anomme sinulta vapautta, Isä, tänä päivänä. Vapautta kaikesta, joka kahlitsee meitä, Isä. Kiitos siitä, että sinä kosketat janoavaa sielua. Sinä kosketat jokaista, jotka tahtovat sinua tavata tänä päivänä, Isä. Kiitos siitä, että sinä et mene kenenkään ohi tänä päivänä, Isä. Kiitos siitä, että sinun läheisyys Pyhän Henkesi kautta sinä kosketat jokaista sydäntä tässä salissa, Isä. Ja myös netillä, Isä. Netin kautta kosketat ihmisiä, Isä. Ja kosketat myös heitä, jotka eivät pääse tälle paikalle tänä päivänä, Isä. Kiitos, että sinä näet, sinä tunnet heidän sisimpänsä, Isä. Sinä tunnet kahleet, sinä tunnet sairaudet, Isä. Sinä tunnet kaiken sen, mikä on estänyt, Isä. Ja sinä näet myös kaikki ne esteet, mitä meillä oli kaikilla. Sen takia, että oli tiettyä taivaassa, mutta mulla oli myös tiettyä tuolla toisellakin puolella, että me oltiin tulossa sinua tapaamaan, Isä, kunnioittamaan, palvomaan sinua, Isä. Kaikki ne esteet, Isä, me kiitämme etukäteen siitä, että me ollaan päästy niiden lävitse tänäkin päivänä, Isä. Kiitos siitä, että kahleissa oleva sielu
Sinä vapautat kahleissa olevan sielun tänä hetkenä. Sieltä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, joka vapahtuu tässä salissa tänä hetkenä, Isä. Jeesuksen nimessä me kiitämme sinua siitä, Isä. Kiitos siitä, Isä, että sinä vapautat sairaudesta, sinä vapautat kahleista, sinä vapautat viinasta, sinä vapautat kaikesta siitä, mitä ahdistaa, Isä. Ahdistuksen henki väistyköön Jeesuksen nimessä, Isä. Isä, kiitos siitä, mitä teet tänä päivänä, Isä. Kiitos siitä, että ahdistus lähteköön Jeesuksen nimessä. Tänään on valon hetki. Me ollaan odottavalla mielellä tänä päivänä. Ensimmäisenä adventtina me tullaan sinun eteen, Isä. Ja tämä päivä on ainainen muisto siitä, että sinun syntymä lähestyy, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä, että tämä on valon ja ihanuuden päivä, Isä. Me saamme katsoa sinuun, Isä. Kiitos siitä, että sinä valaiset asiat justiinsa sellaisena, kun ne tulee valaista tänä hetkenä, Isä. Kiitos, että valaiset sanan kauttasi sinun voimasi, sinun väkevyytesi, sinun rakkautesi. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos siitä, että me saamme rukoilla myös näiden rukousaiheiden puolesta, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Rukouspyyntö. Ystävällämme on aika pallon laajennukseen keskiviikkona 6. päivä 12. Herran apua ja kosketusta kaikkien hänen muidenkin sairauksien osalta, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä, että sinä näet tämän pallon laajennuksen, Isä. Kiitos, että sinun väkevä käsi on siellä, Isä. Sinä olet ylilääkäri, Isä. Kiitos, sinä näet kaiken sen, mitä tulee poistaa. Kaiken sen, mikä tuo tämän sairauden, Isä. Kiitos siitä, että kaikki linjat saavat olla auki, kuten tulee olla tässä tilanteessa, Isä. Me kiitämme ja ylistämme siitä, että sinun parantava voima on tämän ihmisen yllä, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos siitä, että apu tulee sinulta. Apu tulee sinulta. Kiitos siitä hetkestä, jolloin Irmeli saa kävellä, hän saa puhua, hän saa iloita ja riemuita sinussa, Isä. Kiitos, Isä. Me kiitämme jo etukäteen siitä, mitä teet tänä iltapäivänä, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos. Kiitos.
jotain meidän keskellä. Käsi kohotettu. Kiitos taivaallinen Isä. Kiitos Jeesus, että sä tulit nöyränä tänne maailmaan osoittamaan, kuka sinä olet, kuka Isä on. Kiitos Jeesus, että sä tulit. Aasilla ratsastaa, niin me ihmiset laittoi sulle palunoksoja, että sä saisit mennä niiden osoittaa kunniaa sulle. Silloin ne laulo Hoosianna, Hoosea Daavidin pojalle. Kiitos Jeesus, että se ei jäänyt siihen, ja vaan sä menit ristille myös meidän puolestamme. Kiitos Jeesus, että sä olit uskollinen, vaikka me ihmiset ei olla uskollisia aina. Samat ihmiset, ketä laittoivat palmunoksia siellä, niin Herra, ne veivät sinut ristille myös. Mä kiitän siitä, Jeesus, että sä, me kiitetään sinua siitä, Herra, että sä menit Isän tahdossa aina. Vaikka ei tuntunut aina hyvältä, vaikka oli ihan hirveitä asioita, mitä sä kävit läpi meidän puolesta. Kiitos, Jeesus, että me saadaan muistaa, mitä sä teit meidän puolestamme. Joka päivä julistaa sun ristin työtä, Herra. Sun veres vuosi meidän puolestamme. Kiitos Jeesus sun hyvyydestä, sun laupeudesta. Halleluja, halleluja. Hoosianna sulle Jeesus. Odotan, jos saan. Saavu Herra,
Amen. Nyt saadaan kuulla sitten meidän seurakunnan entisiä nuoria tässä. Oral Hatava, Karlo Toivion ajalta. Ole hyvä. Se on sitten kuulullakin. Joo, oikein hyvä. Mun pitää kiittää seurakuntaa. Niin monta on tullut rohkaisemaan minua tämän ajan mittaan, kun mä olen ollut täällä teidän parissa. Ja on saanut tekstiviestiä. Viime pari viikkoa sitten joku lähetti aika pitkän sähköpostin. Mä haluan vaan teille sanoa kiitos paljon. Silloin täällä on kuitenkin muuallekin ihmiset on rohkannut minua, mutta ei tällä tavalla. Että olen hyvin kiitollinen Jumalalle, että mä saan olla teidän kanssa ja julistaa Jumalan sanaa. Ja tietenkin ensimmäinen kylttilä palaa ja tämä on ensimmäinen sitten adventtisunnuntai. Ja me luemme alustan pari tekstiä, lyhyt, se on vaan jae. Johanneksen evankeliumi 1:5 sekä Matteuksen evankeliumi 24:44. Ja sitten siitä me menemme eteenpäin, että pääsemme sitten tämän sunnuntain päätekstiin, joka tulee Pietarin kirjasta, 4. luku ja 7. ja vähän sen eteenpäin. Johannes 1:5. Valo loistaa pimeydessä, eikä pimeys ole saanut sitä valtaansa. Valo loistaa pimeydessä, pikkunen valo. Se on kaikki, mitä me tarvitaan, että pimeys häviää. Yksi pikkuinen valo on tarpeeksi, että me näemme, mitä huoneessa on. Ja tämä pikkuinen valo, se ei ollut niin pieni, mutta se tuli pienenä lapsena. Jeesus Kristus pienenä lapsena tuonne Betlehemiin. Silloin ei ihmiset tienneet, että se oli valo, joka aloi antaa kaikille ihmiselle elämän. Ja pikkuhiljaa tämä valo kasvoi ja kirkastui. Ja vieläkin tässä pimeässä maassa, pimeässä ajassa, talven ajassa, kun me asumme ja elämme, niin valo vieläkin palaa. Siksi Jumalan sana sanoo meille, eikä pimeys ole saanut sitä valtaansa. Herra on kaikki valtias ja kaikki voittanut. Siksi me voimme olla turvallisia, kun me menemme hänen valoon. Matteus 24:44 sanoo näin. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jotta ette aavista. Hän, joka tuli pikkulapsena Betlehemiin, pitkä aika sitten, on hän, joka tulee kaikki valtiana, taivan kuninkana. Hän tulee valtakunnan kanssa, hän tulee seurakunnalle, hän tulee meidät ottamaan hänen luoksi. Joo, me odotamme, me rukoilamme, Herra tulee, me laulimme tässä, Baruch haba Hashem Adonai. Herra, Herra, me nostamme sinun nimiä, sinä, joka tulet Herran nimessä. Tänään, joo, on ensimmäinen adventtisunnuntai ja se on valmistumisen aika. Me mietimme jo lahjoja, joita me annamme tai saisimme, en tiedä, mutta ainakin lapset. Me mietimme, ketä kutsua jouluihin, missä juhlia, mitä syödään. Minä odotan minun toisia tyttöä, siksi hän asuu Sveitsissä ja mä tavaan häntä vaan pari kertaa vuodessa. Että tämä on minun joululahja. Että saamme nähdä mun pikkutyt, on 31 vuotta vanha. Se on joulu, että me tulemme yhteen.
Ja me riemuitsemme yhdessä, mutta me riemuitsemme, siksi Herra Jeesus Kristus on meidän keskellämme. Kaupoissa me tiedämme, joo, meillä on nähnyt jo, että on monet asiat olleet valmiina ja ne haluaa, että me ostamme taas edelleen lahjoja ja paljon asioita ja mainokset ja netti tarjoaa eri tarjouksia että, ja huokailee meitä ostamaan. Ja tähän laitetaan paljon rahaa, paljon energiaa yhteen pikkuisen tapahtumiseen, joka kestää vain lyhyen hetken, lyhyen hetken vuodessa. Ja kaikki siihen osallistuu, haluaisivat tai ei. Kaikki tietää, että joulu tulee. Mä sain viestin tuolta Rinkebyn Folkets hus. Rinkeby on semmoinen, että siinä on 53% somalialaisia, se on eniten muslimia siellä. Mutta hekin sanoo, nyt on joulu tullut jo Rinkebyyn. Että kaikki, vaikka ei haluiskaan, niin tietää, että joulu on. Mutta voi olla, että ne ei tiedä miksi. Me vietetään joulun aikaa ja miksi se meillä on niin tärkeä juhla. Siksi jouluna me muistamme, että Herra Jeesus Kristus on tullut nöyränä, pienenä. Ja sydämessään me odotamme hänen paluaa. Ja tämä on meidän toivomme. Kolossalaiskirje 1. luku ja 27. jae sanoo näin. Kristus teissä, kirkkauden toivo. Kun Kristus asuu meissä, meillä on kirkkauden toivo. Meillä on toivo, iankaikkisen elämän toivo. Meillä on voiton toivo. Meillä on toivo, joka kukaan ei voi ottaa meistä ja meidän sydämestä siksi. Toivo ei tuota pettymistä, sillä Jumalan rakkaus on vuodettu meidän sydämiimme pyhän hengen kautta, joka meille on annettu. Siksi me riemuitsemme tässä pyhän hengen ilmapiirissä siitä, että Herra on tullut, me olemme pelastuneet, meidän synnit on annettu anteeksi ja nyt me odotamme riemuitsen, että Herra Jeesus Kristus tulee. Ei se vielä tänään ole. Ainoastaan yksi kynttilä palaa. Mutta se voi olla tänä yönä tai huomenna aamuna. Herra itse tuntee ajan. Me voimme kuvitella, että taivas on valmistumissa tätä hetkeä varten. Jeesus sanoo näin, tunnet tietenkin Johannes 14. Älköön teidän sydämme olko levoton, taikka älkää huolitse. Uskokaa Jumalaan, uskokaa myös minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta. Ellei niin olisi, sanoisinko teille, että menen valmistamaan teille sijaan. Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, tulen takaisin ja otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Tämä on Herran lupaus meille. Herra on aina tehnyt, mitä hän on luvannut. Ja hän on aina julistanut, mitä hän aitoi tekee. Ja me voimme uskoa, että tämä sana tulee Herran ajan mukaan tapahtumaan ja täyttämään meidän elämässäkin. Kohta ääni ilmoittaa, että taivallinen kuningas tulee. Ääni ilmoittaa, että se on meidän vapauden ja voiton päivä. Seurakunta on voittajan seurakunta. Vaikka vainotaan seurakuntaa, ei voi valottaa seurakuntaa. Vaikka laitetaan seurakunnan vankilaan, niin se on se Jumalan valo, joka pimeys ei voi saada valtaansa. Herra on seurakunnan keskellä ja hän ei anna, ei suosi, että joku yrittäisi tehdä pahaa hänen seurakunnalle, hänen lapselle,
älä koske minun kansaa. Tämä on niin usein sanottu vanhassa testamentissa. Ja joka kerta, kun joku on yrittänyt koskea Jumalan kansaa, niin Jumala on vastannut. Ja se on ollut hyvin hankala paikka sille. Luetaan vaikka Esterin kirjaa ja mitä Naamalille tapahtui. Jumala ei koskaan anna ketään koskea hänen kansaa. Ja me olemme hänen kanssaan. Ja tämän ajan, kun me elämme, odotamme Herraa. Ja tämän ajan, tässä ajassa Herra on meidän kanssamme. Hän ilmoittaa, että Herra tulee. Ensimmäinen Tessalonikirja sanoo näin. Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon ylienkelin äänen Jumalan pasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolevat nouse ylös ensin. Kuolema on voitettu ristillä. Halleluja. Elämä on annettu. Ja se elämä on ihan kaikkinen. Halleluja. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kansan pilvissä Herran vastaan yli-ilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Lohdutukkaa siis toisianne näillä sanoja. Tämä on lohdutuksen sana. Ei ole pelon sana, se on voiton sana. Se on lohdutuksen sana. Herra tulee. Ja tämä maailma tulee olemaan Herran vallassa, ei pimeyden vallassa, ei synnin vallassa, mutta Herran vallassa. Se, mitä me olemme uskonut täällä, tulee näkyväksi, eikä kukaan tule pettymään. Mutta jos Jeesus nyt on mennyt meille valmistamaan sijaan, emme saa unohtaa seurakunnan valmistusta. Valmistumme Herran tuloon kahdella tavalla. Sisäisesti, sydämeen ja seurakunnan päin. Ja ulkoisesti maailman päin. Sisäiseksi. Kolossalaiskirje 4:8 sanoo näin. Olkaa kestäviä rukouksessa ja siinä kiittäen valvokaan. Olkaa kestäviä rukouksessa ja siinä kiittäen valvotaan. Se on ihan kaikki, mitä meidän sydämen ajatuksia ja sydämen, mikä se on attitude suomeksi? Mitä? Asenne. Sydämen asenne. Jos meillä on kiitollinen sydän, niin me voimme aina löytää jotain, mistä kiittää. Siksi me katsotaan ei vaan se, mikä meidän silmät näkee, mutta mikä Herra on. Ja siinä me löydämme aina jotain, että me voimme rukoilla kiittäen. Ja voimme saada hänen hyvän pyhän hengen kautta voimaan, että me pysyimme olla valvoilla. Valvokaan. Valvokaan. Miksi? Siksi me tiedämme, missä hetkellä ja milloin kun Herra tulee. Me emme tiedämme, mutta me tiedämme, että hän tulee. Jumalan sanat sanoo, että Herra tulee niin kuin varas keskellä yötä. Mutta jos me olemme valvoilla, jos me odotamme, niin se päivä tulee ja me olemme hereillä. Että Herra voisi hänen pyhän hengen kautta aina pitää meidät hereillä, vaikka se kestäisikin. Pietari sanoo, ja me pääsemme nyt päätekstiin. Pietari sanoo näin, 4:7, kaikkien loppu on lähellä. Tämä oli 2000 vuotta sitten, jos oli lähelle silloin, se on vielä lähempi nyt. Olkaa siis ymmärtävisiä ja raittiita voidakseen rukoilla. Paavali sanoo, rukoilkaa kiittäen ja valvokaan. Pietari sanoo ihan samoin, raitiita voidaksenne rukoilla. Miksi meidän pitää rukoilla? Jumala on kaikki valtias, hänellä on kaikki valta hänen kädessään, mutta me olemme heikkoja.
Me olemme ihmisiä. Me olemme vaativaisia. Meidän pitää rukoilla, että Herra meitä täyttää päivä päivän jälkeen omalla voimalla, armolla, niin että me pääsemme, että me voisimme olla hereillä. Mä oon vaeltanut nyt tämän ruumin kanssa kohta 60 vuotta. Ja tulen vaeltamaan niin pitkään kuin Herra haluaa. Mutta mä tiedän, että tämä ei ole mikään vahva mies, joka on teidän edessä. Se on mies, joka joka päivä tarvitsee Herran armoa. Ja me olemme samankaltaisia. Me pidämme rukoilla toisen puolesta. Ja kantaa toisen toisia. Me tarvitaan kantaa ne, jotka tänään on heikot. Että jos joku päivä me olemme heikkoja, ne vahvoiksi tulleet voi kantaa meidät. Tämä on seurakunta. Me olemme yhdessä tässä. Yhdessä odottamassa Herraa. Yhdessä tekemässä hänen tahtoa, hänen voimansa kautta. Ennen kaikkea, olkoon teidän rakkaute toisianne kohtaan kestävä. Tämä on seurakunnan merkki. Ne pakanat, jotka elivät ensimmäisen seurakunnan aikana, sanoi, katso kuinka he rakastaa toisen toisiaan. Siis rakkaus peittää monta syntiä. Kun me rakastamme, me emme näemme vaan, mitä vika on. Kun me laitamme päälle rakkauden silmälasit, me näemme tosiaan asiat erillä tavalla. Ja me ymmärrämme, että se on vain Jumalan rakkaus, joka tekee, että mekin tänään seisomme pystyssä. Meidän pitää ennen kaikkea olla täytetty Jumalan rakkaudella. Sillä rakkaus peittää syntien paljuuden. Seurakunnassa on niin helppoa alkaa sanomaan, että tämä sisällä hän teki näin ja tuo veli, hän ei ole ihan yhtä pyhitty kuin minä. Ja me alamme juorumaan. Mutta anteeksi, juoru on perkeleen tekemä. Se on hänen työ. Se ei ole Jumalan lapsen työ. Se ei ole Pyhän Hengen työ. Se on vihollisen työ, joka haluaa laittaa ristiriitaa seurakuntaan. Me pidämme valvolla, siksi hän on niin kuin leijona, joka menee seurakunnan ympäri. Ja hän haluaa katsoa, kuka hän voi nielistää sieltä. Mutta jos me olemme yhdessä ja me katsomme toisiaan rakkauden silmälasien läpi, niin ei pääse, ei heikkoakaan pääse saamaan kiinni. Roomalaiskirja 13 luku ja 11 jae sanoo näin. Ja vielä, tiedettehän tämän ajan kohdan, että teidän on jo aika herätä unesta, sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun tulimme uskoon. Minä tulin uskoon 40 vuotta sitten. Ja pelastus on lähemmällä nyt kuin silloin, kun tulin uskoon. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Pankaamme sen tähden pois pimeyden teot. Paavali sanoo tämän seurakunnalle, ei pakanoille, ei maailmalle. Hän sanoo seurakuntalle, pankaamme sen tähden pois pimeyden teot ja pukekaamme päällemme valon varusteet. Valon varusteet. Siitä voimme lukea tietenkin Galataiskirjan 5. luku ja sitten Efesolaiskirjan 6. Voitte lekua, jos haluaa, että kutona sitten. Mikä tämä valon varusteet on? Siinä on ainakin totuuden vyö. Ja meidän pitää aina jakaa kaikki totuudet toisen toiselle rakkauden kanssa. Rakkaudella.
Sitten siellä lukee, olkaa vieraanvaraisia toinen toiselleen nurisematta. Nurisematta. En mä haluu, että tähän tulee mulle, mutta mun on pakko sanoa, että teille siksi seuraa. Se on hyvin alkaa nurisemaan. Mä oon tehnyt tätä ja kuka ei ole minua kiittänyt. Ja nyt pastori sanoo, että kaikki hänet kiittää saarnoista. Ja me aloimme nurisemaan. Mutta mä haluan sanoa teille, rakkaat seurakunta, että tämä pastori hän voi saarnata, siksi te rukoilet hänen puolestaan. Tämä on yhteistyö. Se on yhteistyö. Jumalan palvelimen ei koskaan ole yhden ihmisen, yhden henkilön tekeminä. Se on me kaikki seurakuntalaiset, joka teemme Jumalan työtä. Jopa saarna riippuvainen siitä. Palvelkaa toisianne Jumalan moinaisessa armon hyvinä talouden hoitajina. Miten me voimme palvella Jumalaa, jos me palvelemme seurakuntaa ja jos me emme julistamme evankeliumia niille, jotka Jumalaa tunne? Minä en tiedä, miten minä voisin palvella Jumalaa muutoin. Ylistäen tietenkin, lauleen tietenkin. Mutta todellisesti minä palvelen Jumalaa, kun minä palvelen seurakuntaa. Kun minä palvelen maailmaa, joka ei vielä tunne Herra Jeesusta Kristusta. Tämä on Jumalan tahto. Tämä on todellinen palvelustyö. Ja tähän me olemme kaikki kutsuttu. Sillä armoja, että me pidämme olla Jumalan moinaisien armojen hyvin ja talon hoitajina. Sillä armolahjalla, joka kukin, tärkeä sana, on saanut. Kukin, kaikki. Kaikki on jotain saanut. Kaikilla on tehtävä. Jokainen meistä on tärkeä. Jos joku puhuu, puhukoon kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelikoon sen voiman mukaan, jonka Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa ylistetyksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia ja valta aina ja iankaikkisesti. Amen. Ja vielä roomalaiskirja jatketaan 13. luku sanoo näin, älkää olko kenellekään mitään velkaa, paitsi että te rakastatte toisianne. Tämä on ne velka, mitä meillä voi olla. Minä en ole tarpeeksi sinua rakastanut. Ja tämä rakkaus, se ei ole sanoja ainoastaan. Se on tekoja, joka sen näyttää. Niin kuin meidän usko näkyy tekojen kautta, niin meidän rakkauskin näkyy tekojen kautta. Älkää kenellä, olkaa kenellekään mitään velkaa, paitsi rakastatte toisianne. Joka rakastaa toista, on täyttänyt lain. Rakkaus ei tee lähimmäisille mitään pahaa. Rakkaus on siis lain täyttymys. Rakkaus on lain täyttymys. Pietari toisessa kirjassa jatkaa ja sanoo näin. 3. luku 11. jae. Koska tämä kaikki näin hajoaa, millaisia teidän tuleekaan olla pyhässä elämässä Jumalan pelossa? Jumalan seurakunta on pyhä seurakunta. Ja me pidämme aina pyrkiä siihen, että Jumala saisi uudistaa, työskentellä meidän sydämessä niin, että päivä päivän jälkeen me tulemme enemmän Jeesuksen kaltaiseksi. Tämä työ on todellisesti ihan, me voimme tehdä sitä itse, mutta toisen toisiaan kanssa ja Pyhän Hengen auttaminen kanssa me pääsemme siihen. Ja tämä on hyvin tärkeää. Pyhä, se on, että seurakunta on erotettu maailmassa. Seurakunta ei voi olla samaa mieltä, mitä maailmassa on.
Me pidämme uskaltaa sanoa, että todeus on yksi. Jeesus Kristus on toteus, elämä ja tie. Ei ole muuta. Ei ole, eikä koskaan tule olemaan. Me pidämme pitää evankeliumin valoa korkeana, eikä koskaan pyytää anteeksi siitä, mitä Jumalan sanassa on sanottu. Jos me haluamme vaeltaa todudessa, emme pyydämme anteeksi, mitä Jumalan sanassa on julistettu. Mitä teidän tulkaan olla pyhässä elämässä ja Jumalan pelossa, odotussanne joudutasanne Jumalan päivän tuloa, tuon päivän, jonka voimasta taivaat hehkuman hajoavat ja alkuaineet kuumuudesta sulavat. Mutta hänen lupauksensa mukaan me odotamme uusia taivaita ja uutta maata, jossa vanhuskas asuu. Me emme odota, että tämä maailma loppuu ja tuhoutuu. Me odotamme, että sieltä tulee uusi maailma, kun Herra Jeesus tulee seurakuntaa hakemaan. Tämä pitää aina olla tärkeänä totuutena meidän sydämessämme. Siksi, rakkaani, kun tätä odotatte, pyrkikään siihen, että teidät havaittaisiin tahramattomaksi ja nuhteettomaksi hänen edessään, ja teillä olisi rauha. Säilytetään siis Jumalan kautta, hänen armon kautta, puhdas sydän puhdaksi. Matteus sanoo näin, autiat ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. He saavat nähdä Jumalan. Tämä on se työ, mitä me pidämme tehdä seurakuntan päin, mutta myös meidän sydämen päin, Jumalan edessä, että me valmistumme siihen, että Herra tulee. Ulkoiseksi, miten me valmistumme Jumalan Jeesuksen paluun? No, joulua me valmistumme lahjojen antamiseen, ainakin pikkulapsia. Minulla on 2 lastenlasta ja vaikka muutamme ne lahjat, se ei meillä ole kotona, mutta pikkulapsille voi antaa. Me valmistumme siihen ja haluamme nähdä tämän 3-vuotiaan ilon, jos hän saa jonkun auton tai semmoista. Me valmistumme antamaan jotain jouluna. Mutta älkää unohdamme valmistua maailmalle rukouksella, rakkaudella ja evankeliumin julistuksella. Siksi ei ole lahjaa suurempaa kuin julistaa, että Jeesuksessa Kristuksessa on syntien anteeksi antamiseen ja iankaikkinen elämä. Me pidämme rakkaudella ja rukouksella julista evankeliumia, jotta Herran lämpö voisi lämmittää niitä sydämiä, jotka ovat kylmät hengellisen talven aikana. Hengellinen talvi on ollut pitkä aika meidän maan päällä. Monet ei usko enää mitään ja mihinkään. Mutta seurakunta pitää aina antaa kynttilän valon palaa pimeydessä. Jeremia, profeetta, sanoo näin, 29:7. Tavoiltikaa sen kaupunkin parasta, johon minä olen teidät siirtänyt. Rukoilkaa sen puolesta Herraa, sillä sen hyvinvointi koittuu teidänkin parhaksenne. Monet meistä on tullut jollain tavalla tänne. En tiedä, kuinka monta meistä on syntynyt täällä, mutta minun vanhemmat tuli ja minä olin siirtolainen maahanmuuttaja Ranskassa monta vuotta. Ja tämä on ollut niin tärkeä sana mun sydämellä aina, että me olemme tässä jollain tavalla pakkosiirtolaisuudessa, odottaen, että Herra meidän vapahtajamme ottaa meidät kotiin. Mutta sen aikana,
Jumalan sana sanoo, rukoilkaa tämän maan puolesta, missä te olette. Siksi kun Jumala siunaa tätä maata, te tulette siunatteksi myöskin. Että tämän maan hyvä on meille hyvää. Pakkosiirtolaisuuden aikana profeetta sanoi Israelille, rukoilkaa Babylonien puolesta. Ja Babyloniahan tuli väkivallan kanssa ottamaan ne pois Jerusalemissa ja tuhoisi temppelin. Ja Jumala sanoi, rukoilkaa heidän puolestaan. Kuinka paljon enemmän me, joka olemme tässä ja me olemme tulleet varmasti monet ihan omien tahtojen mukaan tähän maahan, voimme rukoilla. Minä tulin, siksi me halusimme tulla 2016 takaisin Ranskasta. Kuka emme pakotti tulla tänne? Me halusimme tulla takaisin Ruotsiin 30 vuotta jälkeen. Niin meidän pitää rukoilla. Se on meidän velvollisuus, seurakunta, rukoilla tämän maan puolesta. Israeli piti rukoilla 70 vuotta. Emme tiedä kuinka kauan. Meidän pitää rukoilla. Me emme tiedä kuinka kauan me voimme olla suola ja valo tässä maailmassa, mutta se on meidän kutsu. Herra sanoo näin, ja se on ihan loppuvaiheessa, tämän saarnan loppuvaiheessa nyt. Te olette maan suola. Te olette maan suola. Mutta jos suola käy mauttumaksi, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin pois heittäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valo, vaikka olisikin pieni kynttilä. Se on maailman valo, ja se valo, mikä meissä on, tulee Herrasta, Jeesuksesta, Kristuksesta ja Itsestä, hänen pyhän hengen kautta. Tämä valo ei koskaan voi, pimeys ei voi koskaan saada sen valtaansa. Ei koskaan. Te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä. Meidän on oltava lähellä Herraa, jota hänen valonsa voisi heijastua maailmaan meidän kautta. Jumalan kansa, kuulkoon profeetan sanaa. Kylväkää itselle vanhurskauden kylvö, niin saatte korjata laupeuden satoa. Raivatkaa itselleen uusi pelto. Nyt on aika etsiä Herraa. Nyt on aika etsiä Herraa, kunnes hän tulee ja antaa teille vanhurskauden sateen. Nyt on aika etsiä Herraa. Ei huomenna, nyt tänään. Siksi Herra kutsuu meidät kiittäen, valvoen, rukoilleen odottaa maan Herraa Jeesusta Kristusta tulemiseen takaisin. Nyt on aika etsiä Herraa. Amen. Herra Jeesus Kristus, kiitos, että sinä olet läsnä meidän parissamme tänään. Kiitos Herra, että me voimme etsiä sinun kasvojasi tänään. Kiitos Herra, että sinä tulet sinun armon ja laupeudun kautta täyttämään pyhällä hengellä meidät, meidän heikoudessa, niin että valo palaa pimeydessä, niin että ne, jotka ei tunne sinua vielä, saisi saada seurakunnan kautta valon heidän sydämiin ja heidän kylmät sydämet lämpeytyy siksi, että sinä annat palavan rakkauden pyhän hengen kautta heillekin ja heidän sydämiin. Herra Jeesus, kiitos, että sinä autat, että me näemme toisianne rakkauden silmälasien kautta, että me voisimme ottaa huolta toisianne murisematta, Herra, nurisematta. Kiitos, Jeesus, että sinä olet tässä nyt ja me voimme etsiä sinua ja sinulta saada tänäkin uutta voimaa olla sinun todistajana, olla sinun Herra, palvelijoita tekemään sinun tahtoa tässä ja nyt. Jeesuksen nimessä olemme rukoillut. Amen. Herra Jeesus.